matematiikan kirja, sivu 10. Susanna? Jes, vihdoin tunti loppu. Mennään nopea välkälle, mä en jaksa olla enää yhtään täällä luokkaan. Mitäs antaa tuon palaa? No niinpä. Menee varmaan 100 vuotta tehdä noin läksyt. Mä en koko päivän halua niitä tehdä. Mä jätän sitten tietää. Joo, mä kanssa. No niinpä. Kyllä ei nopein varsinkin, että mikä toi oli? Oliko toi Jari? Ihme, ettei se vaan tee mitään tuolle kiusaamisasialle, vaikka mä laitan niille viesti. Hei, Jari on kohtaan ihmeet koulukiusaamista. Minusta teidän kotona kannattaisi keskustella asiasta Jaren kanssa. Koulussa Jarilla ei ole kavereita, joten siitäkin olisi syytä puhua, koska vaikuttaa siltä, että Jari on yksinäinen. Terveisiä, Sirpa. Ja no niin, mit? Mennä äkkiä ulos, mä en jaksa kyllä mennä ulos. Niin. Onko se opettelut ulos? Ottakaa nopee. En mä ainakaan näe ketä minä äkkiä. Minä. Ovi oli auki. Tarvitsi muuten opettiin sieltä tuu ketään. Ei tuu. Meni hyvä. Mennään sohvalle. Tiesit sä, että Jari on masennut? Joo, tiesi. Se on kyllä muutenkin ihan sairaan tyhmä tyyppi. Kuulit sä tuolta käytävältä jotain? Mitä te teette täällä? Teidän pitäisi olla ulkona. Joo, me ollaan just lähdössä pois täällä. Elikkä siis, mä oon teidän oikeanopettajan sijainen, Marja-Liisa, ja tänään teillä on aurinkopalloa, eli kaikki polttaa kaikkia. Hei Marja-Liisa. Käännyst sä oikein päin. Ja kaikki te tiedätte varmaan, miten se menee. Joo. Joo. Ikävä kyllä. Noniin, sä voit vaikka aloittaa.